Se ojennetaan kerran ja siellä se pysyy. Ja juttuhan taisi olla niin, muistaakseni vielä, että tuo BJ hän ei ole Tuukan oma auto, näin ainakin ymmärsin Avenistön stadion trialissa. Siellähän Tuukka ajoi auton aika surulliseen kuntoon, mutta näköjään se on talvin aikana rakentunut uuteen uskoon. Joku auton omistaja on edelleenkin ilmeisesti jonkin äänestäisen mielenhäiriön vaikutuksen alaisena, nimittäin on antanut auton uudestaan Laasoselle käyttöön. Mielenkiintoiset ajolinjat on kyllä Laasosella ja olisittepa nähneet tuon apukuljettajan ilmeet, nimittäin siellä on jotakin, se on niinku jotain paniikin ja ei tää voi olla totta ja jonkun muun välimuodosta. Tuukalla vielä kädetkin irtos tuossa yhdessä pompussa ratista, mutta hienosti se vaan handlaa tuon auton uusiin ihmeellisiin asentoihin ja paikkoihin. Tuukka huutaa, että tällaista tää on safariautolla kruisalla tällä kilassa, kun siinä on vinssi kiinni vielä keulalla. Mutta ei se kyllä äsken tohon kiveen siitä vinssistä ottanut, kyllä se ajottiin ihan se etupani jo siihen kiveen kiinni, joten kyllä saa ihan peiliin katsoa omia ajolinjojaan. Kyllä ne menee surulliseen kuntoon nuo autot tuon Laasosen Tuukan käsittelyssä. Sieltä olisi vähän niinku kohta pakko pakki ottaa, mutta se ei taivu. Maaliporttia ei kannata ruveta kaatamaan. Tuo Laasosen Tuukka on vähän niinku armeijassa, se olisi vähän niinku huoltokomppaniassa, että kolmella pompulla sotilas kotiin. Ja näin pidetään sillä kääntöjarrulla toisen puolen etujarru jumissa ja sitten kaasulla pyöräydetään ympäri ja Laasonen maaliin ja ihme ja kumma vehkeet vielä toimii. Ja autoja tuntuu riittävän näille pätkille. Nelospätkältä juuri kuks on Suzukin näköisellä vempeleillä lähteneet pätkälle. Siellä Suzukin konepelin. Niitten joutuu siellä hieman peruuttelemaan. Ja niistähän... Hienosti Ditte, eli pikkumyy ajelee tuolla uralla eteenpäin. Jälleen siellä joudutaan hieman BJ:tä peruuttelemaan.
hakemaan uutta kulmaa seuraavaa porttia varten. Ja näin on pikku myy, eli Dietz on maalissa. Älä lähde karkuun, varmaan jaksotuomarillakin jotain mukaan annettavaa. Käydään kysymässä tässä, että miltä maistuu meininki. Täällä on Kanervan vesku apparina. Miltä se tuntuu istua vieressä, kun normaalisti sulla on handlaakit käsissä ja pystyt itse vaikuttamaan menemiseen ja nyt vaan vikistää ja annetaan vähän ohjeita? Kyllä tässä tuntuu, että itse joutuu aikamaan. Istuu tässä vieressä, mutta... Näin on. Vesku sanoi, että lujasti vöissä ei tarvitse pelkkää hauskaa olla, vaikka kovasti varmasti kädet ja jalat käyvät ihan siihen malliin, että olisi mukavaa, että olisi rattiin ja polkimet siinä lähettyvillä.